Nonni, Petri, oli semmonen yllätys sulle, että 20 lähti kulkemaan 50 metriä tämmöstä mutapaskan lillua pitkin, että tässä on jo, ei oo enää pitkä matka jäljellä, että piti nyt kamera ottaa esiin. Tää on maailmanennätys suoritettu. Me jäin kiinni. 30 senttiä paskaa kengän pohjassa. Että eikö ookin maatilamatkailu aika eksoottisten elämysten hankkimista? Me uppoon! Nyt on vähän kuivempi kohta. Vielä vaan eteenpäin! Nyt tulee kengät kenttätestattua tässä. Samalla toisaalta taitaa mennä kyllä uudet kengät kohta hankitaan tällä menolla. Täällä Amazonin rämeikössä kuljeskelemme pohjamudissa. Elämä on niin hankalaa. Vielä vähän. Nyt tullaan kaikkein pahin kohta. Vähän otetaan reunasta. Nyt loppu mutaa, tullaan tätä vesilillua vastaan. Nyt on hyvä. Kenkä kastuu. Kylpy oli jo melkein tullut. Vielä on matkaa vähän. No perkele! Rohkeasti nyt iso mies. Siitä vaan. Kursailematta. Näytä mallia miehen. Suomalaisen miehen. No, ei tässä enää ole mitään menetettävää, kun kengät on jämmerät. Vielä vähän matkaa. Nyt on vähän heinikkoa tässä. Vähän kuivempaa. Haiseekin varmaan kuukausi tavalla. Matka jatkuu vielä. Nyt tullaan niin syvää, että... Tuonne ruohikkoon asti, mikä näkyy tuossa noinikka. Sinne kun mät, niin se on 20 taskussa. Eihän tää vielä mitään! Tullaan paha kengät pestyy samalla. Nyt tullaan jotain ruokakasveja jo vastaan tässä. Kengät on niin mukavan märät, viilentää hyvin tässä kesäkuumalla. Kun ollaan tultu tänne asti, niin myös mennään perille asti. Eihän tässä mitään. Ja tätä hajua on kyllä vaikea sanoin kuvailla. Hyi saatana. Kyllä se on perkele, kun on niin huonot tiet täällä Suomessa. Eihän täällä pääse kunnon kengilläkään eteenpäin. Tämmöstä paskalia joka on tiellä putkessa. Vielä vähän. Se on, kun siinä se maali häämöttää. Niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Kumpparit palvelisi tätä tarkoitusta vähän paremmin. Vielä! Kosketa sitä ruohikkoa, niin se on sitten 20 siinä hoidettu. Että... Ja sitten tässä loppumetrillä onkin semmonen pieni suosilimäke ja sitten mie vaan, että sinne uppaa. Itse asiassa ei tunnu yhtään miltä nyt kengissä enää. Siellä joko on ihan täynnä kengissä vettä, tai sitten siellä on joku pieni ilmakerrostuma, mihin ei pääse vettä. Nyt mie tiedän miltä rupisammakosta tuntuu. Kerkis jo tää vasen jalka upota tuonne sillä välin kun mie paastasin tässä puheen. Vietnamin sodan hetkillä sankarimme rymyää läpi pahimman ryteikän. Ja sitten paskana!
Mikä se oli se maali? Tässä tulee risteyskohta. No, tonnehan olisi yli tarkoitus mennä, että jos haluat jatkaa matkaa loppuun asti, niin eihän siinä mikään. Täällä otan 20 jo valaamiksi. Help! Help! Au! Nyt meni kenkään vettä ihan kokonaan. 20, se on täällä. Tule hakemaan, tule hakemaan. Varmat perkele pois tieltä, mie tuun! Siinä on se 20. Ei ihan voittanut ehkä Debnerin suoritusta vai mitä? Debner. Debner. Problem. Sitten me tällä 20-sellä niin pesen nää kengät tästä. Kato, ei mitään. Varustellekasta sopi hyviä kenkiä ja tommosen paska matkan kun vaan kävellen. Ei vaikuta mitenkään. Tosi sukat voi olla aika. Otetaanpas tältä malliesimerkki vähän. Kato, ihan kuiva sukka. Haisee kyllä niin. Pitäisikään nää heittää. Tai ehkä jättää ne tuohon, en tiedä otanko edes mukaan. Lahkeet pitäis kääriä. Onko paperi? No tuossa vähän heinää otetaan ympärillä, niin sillä kuivattaa vähän. Kunnon sissimeiningillä. Tää on hyvää totuttelua armeijaa. Jalat on ihan puhtoiset, ei niinku mitään. Samaa vielä varpasillaan takaisin tuonne, niin 50 annatko? No, en taja noin hullulle enää antaa mitään. Nää pitäis laittaa ihan oikeesti kuivamaan. Tajan kävellä varpasillan loppuun. Ei ehkä toinen. Kuivatellaan niitä nyt tässä hetki. Oi helvetti. En ihan uskonut tämmöstä tulevaa. Ei sinne! Nyt se on vettä täynnä se vielä lisää. Kuitenkin tältä sisäpuolelta niin on kuitenkin aika kuivaa tieltä. Nyt se kastuu kyllä tästä reunasta. Uhkittaanko toistakin sukkaa vielä? Ei se lähde irti. Radioaktiivista jätettä. Ei tätä voi haistella. Laitetaan sekin tonne koivuoksille. Perhanan pötökät koko ajan kimpussa. Nyt jos olisi joku nuotio tässä, niin kuivattelisin ensin nämä lahkeet ja laittaisin tikun päähän nuo kengät tossa. No niin, ja nyt se on jo heti itikat sillä pistelemässä. Laitetaan nämä. Kun tavallisesti urheilusankarilta heti selostaja kysyy, niin pakko nyt sekin on minun osalta suorittaa, että miltä nyt tuntuu? Tää on ihan niinku ne sinun kaikki videot, mitä sinä näet, että ne on suorastaan semmoista järkyttävää, mieltä järkyttävää paskaa. No olikos tämä reissu sitten semmonen? Eihän tää mitään, jos minä pääsen uimaan tämän jälkeen vielä, mutta ennen nää paskaa velliin, mutta... Jalu pois! No niin! Minkä se vyö? Ai siinä. Kato kun laihuin tuossa matkalla. Matkaa oli yli 50-70 metriä ehkä, että kyllä se ihan mukava reissu oli. Hei miehet, nyt eteenpäin! Vietnamin sota on vielä edessä. Vietnamin sota edessä ja tämä kuvaushetki on päättymässä.